Hankkeelta Muurikaisen Matias, terve. Tällä videolla mä käyn läpi Tukano 420 suosikitvalikon ja miten me voidaan lisätä suosikkivalikkoon haluama toimenpide. Itse suosikkivalikko löytyy Seebis-kosketusnäytön oikeasta alareunasta, tähdenkuvasta. Sen tähdenkuvan vieressä me nähdään, että mikä meillä on viimeksi käytetty suosikkitoiminto. Painetaan tuolta oikeasta alareunasta, niin meillä avautuu suosikki-ikkuna. Me päästään tähän samaan ikkunaan myös painamalla tämän rullan yläpuolella olevaa tähtinäppäintä. Täältä me voidaan katsoa, että mitkä toimenpiteet me on valittu ja voidaan valita haluama suosikkitoiminto. Tällä hetkellä me nähdään, että meillä on tuolla kaatokelan korkeassa automatiikka valittuna. Jos mennään tänne päävalikosta säätökohtaan ja täältä suosikkien hallinta, me voidaan valita täältä haluama toimenpide tänne suosikkivalikkoon. Valitaan vaikka tuosta asento 7 ja täältä voidaan valita sitten haluama toimenpide. Täältä valikosta voidaan myös asettaa, kuinka pitkän aikaa suosikkivalikko näkyy, kun me aktivoidaan se joko painamalla täältä Seebis-näytön oikeasta alareunasta tai fyysisestä suosikkinäppäimistä. Ja täältä voidaan myös palauttaa koko suosikkivalikko tehdassäätöihin. Lisää näitä videoita voitte käydä katsomassa hankkijan YouTube-kanavalta.